tunnetsäystävän. Onko oikea sulle hän? Anna meren se selvittää, kuka vieresi jää. Ja jos silloin kun ystys on, vai sun kumppanis vaikeroi. Mene meihin perantamiin, jääkö pois mikä jäljää. Mistä tunnet saistamään? Onko oikea sulle hän? Anna meihin tunturin selvittää, kuka mielesi jäi. Kun on kaukana kaikki muu, ja kun päättyvät pitkostuu. Kuka viimeisen kuivuttaa, takaisin mennessään. Mistä tunnetta ystävän? Onko oikea sulle? En oikeemmat sen mitään. Kuka vieresi jää? Kun on sinulla vaikeaa. Ja kun tarvitset auttajaa. Sen on ystävyys tunnitaan. Mene muut menojaan. Siitä tunnet ja ystävän. Kun on vielä siellä hän. Turha tuttava silloin ois. Häviineet pian pois.